Joo, moikka. Mun oli ihan pakko vielä tehdä toinen video, koska mä niin kuin äsken oivalsin muutaman asian, ja, tai siis mä koin, että Jumala puhu mulle, ja mä haluan vaan niin kuin jakaa. Mutta itse asiassa mä voisin rukoilla kyllä nyt tässä ihan ensin, että Jumala johtaa, että miten mä tämän sanon, tämän jutun. Pyhä Henki, johdata, mitä mä sanon, miten mä sanon sen. Anna mulle oikeat sanat. Pyhä Henki, sä saat vapaat kädet. Okei. Okay. Joo, niin mä kuuntelin yhtä YouTube-videoa, itse asiassa se oli Shantin yksi video, ja niin hän sanoi tämmöisen lauseen, hän sanoi näin, että susta voi näyttää siltä, että ikään kuin sun elämässä nyt kaikki menee niin kuin takapakki, että ikään kuin kaikki menisi niin kuin takaperin, tai niin kuin, että ikään kuin asiat menisi taaksepäin sun elämässä, eikä niin kuin eteenpäin, ja sä saatat niin kuin ihmetellä, että mitä tää niin kuin on, ja niin kuin näin, niin hän sanoi, että se on vaan merkki siitä, että se läpimurto on tulossa, että se on vaan merkki siitä, ja että Jumala tekee niitä ihmeitä ja näin. Ja mutta jotenkin se kolahti tämä nimenomaan tämä takaperin meneminen, ja sehän saattaa vaikka niin kuin sun elämässä tarkoittaa vaikka sitä, mä nyt sanon muutaman esimerkin, että esimerkiksi, että ikään kuin, että voi niin kuin näyttää ulkoisesti tai fyysisesti, niin kuin tässä, miten me meidän niin kuin näillä inhimillisillä silmillä nähdään, niin sun tilanne saattaa näyttää niin kuin sellaiselta, että ikään kuin sun vaikka taloudellinen tilanne taantuisi, tai yhtäkkiä sä saatat vaikka menettää sun auton, että yhtäkkiä sulla ei olekaan autoa, ja sit sun täytyy alkaa käyttää polkupyörää, mitä sä oot ehkä käyttänyt viimeksi 30 vuotta sitten, vaikka nuorempana, kun sulla ei vielä ollut vaikka autoa ollenkaan, niin yhtäkkiä niin kuin asiat alkaa mennä niin kuin taaksepäin, ikään kuin se näyttää siltä. Tai sitten, tai sun täytyy alkaa kulkea bussilla, tai yhtäkkiä sun työtilanne menee niin kuin sellaiseksi, että ikään kuin että se alkaa näyttää niin kuin siltä, että ikään kuin kaikki ne semmoiset, mitä sä oot saavuttanut tässä viimeisten vuosien aikana, että sä oot kokenut, että on ollut edistystä ja sä oot mennyt eteenpäin, niin yhtäkkiä sulla on tullutkin semmoinen tilanne sun elämässä, että sä oot sä oot menettänyt jonkun työn, tai että sä oot kokenut, että sun pitää lähteä jostain pois, tai jotakin niin, että ikään kuin se näyttää just siltä se sun elämäntilanne, että ikään kuin kaikki olisi taantunut ja kaikki menisi niin kuin takaperin. Mutta tässä on niin kuin se, että meidän ei pitäisi unohtaa, että me ei olla kuitenkaan enää se sama henkilö, se sama ihminen, mitä me oltiin silloin joskus meidän elämässä, vaikka 20 vuotta sitten, 10 vuotta, 5 vuotta sitten, milloin on viimeksi ikään kuin tämä tilanne näyttänyt tältä kuin nyt. Ja sitten mä kuuntelin myöskin tämän, nyt mä en vitsi, kun mä en muista sen naisen nimeä, oliko se naisen nimi oli varmaan Millicent. Mutta hänen YouTube-kanavan nimi on joku, olisiko se sitten tämä Kingdom of God Matters. Mä saatan nyt kyllä muistaa sen väärin. Mutta mä julkaisin omalla Facebook-sivulla ihan just, tänään on viimeksi julkaissut tämän Millicentin näitä videoita, mitkä oikeasti ne oli siis niin kuin, ne oli niin kuin kuumia perunoita, mitä hän julkaisi. Mä koin, että oli niin kuin niin ajan hermolla ja tavallaan niin kuin ne puhuttelin, oli tosi niin kuin semmoisia tarkkoja. Niin mä koin, että kun hänkin puhui siinä, että kun Jumala on murtunut, hänkin puhui muuten sen samaa, mitä mä koin, että mä sain itsekin, että nämä kehät on niin kuin nyt murtunut tai murtumassa, nämä negatiiviset kehät, niin hän puhui tätä samaa. Ja sitten hän sanoi näin, että jotta ne niin kuin murtuu ne meidän negatiiviset kehät. Me ollaan saatettu tietenkin vaikka monikymmeni vuosi jo rukoillakin ja pyytääkin Jumalalta, että Jumala murra tämä kehä ja tämä kehä ja tämä kehä. No niin, hän on nyt murtamassa niitä. Niin hän sanoisi, että jotta ne murtuisi, että me päästäisiin, että me jatketa sitä samaa kehää. Niin Jumala on joidenkin elämässä varmasti niin kuin sallinut, että ikään kuin me joudutaan selkä seinää vasten, että me joudutaan niin semmoiseen tiukkaan tilanteeseen just ennen sitä läpimurtoa. Ja hän sanoi, että tässä kohtaa olisi kauhean tärkeää, että me ei niin kuin nyt niin kuin siinä omassa hätätilanteessamme sitten niin lähdetä taas niihin vanhoihin kehiin taas ja vanhoihin ikään kuin, millä tavalla me ollaan aikaisemmin ratkaistu tämä ongelma, jolloin se kehä vaan jatkuu ja jatkuu. Se voi tarkoittaa sitä, että me mennään
tai että me ollaan niin kuin jossain semmoisessa vaikka työssä, missä meidän ei kuuluisi edes olla, että Jumala haluaisi viedä meidät uuteen, tai sitten me otetaan vaikka uusi laina, ja Jumala haluaisi niin kuin maksaksemme pois vanhat lainat, kun Jumala haluaisi maksaa kaikki meidän velat pois, niin että me oltaisiin täysin velattomia. Tai sitten, mitä mä nyt vielä keksisin, tai sitten me turvaudutaan johonkin ihmisten apuun, tai johonkin tiettyihin instansseihin, mitä kautta me ollaan aikaisemmin saatu apu. Ja jos Jumala haluaisikin, ja mä uskon, että Jumala on viemässä meitä uskovia tähän nyt, että me niinku turvauduttaisiin vaan häneen ennen kaikkea, että hän olisi se ykkönen, ja me kysyttäisiin häneltä, mitä tehdä missäkin tilanteessa, ja me tehtäisiin hänen neuvonsa mukaan, eikä enää turvauduttaisiin tosiaan siihen omaan ymmärryksemme. Onpa jännä, mun ei edes pitänyt tätä kertoa, kun mun piti kertoa se, mitä mä alun perin aloin tässä kertoa. No ehkä tämä oli jollekulle tämäkin. Niin hän sanoi, että niin, että jotta me päästään niistä negatiivisista kehistä pois, niin hän sanoi, että meidän ajattelutavan täytyy muuttua ja meidän täytyy sisäisesti muuttua. Sen meidän sisäisen ihmisen täytyy muuttua. Ja tämä on nyt se mahdollisuus. Jumala tekee sitä nyt. Annetaan Jumalalle vapaat kädet ja rukoillaan, että me ei ja että hän näyttäisi meiltä edeltä, että kun jos tulee sellaisia kiusaustilanteita, että ikään kuin näyttää, että tämä olisi nyt joku, tulee joku ikään kuin helppo ratkaisu tähän sun tilanteeseen, niin kysytään silti Jumalalta ensin, onko tämä Jumala susta, haluatko sä, että mä tartun tähän ratkaisuun, ettei me lähdetä tekemään taas vääriä valintoja, vääriä ratkaisuja, jotka vaan niin kuin pitkittää niitä meidän kehiä ja ne kehät vaan jatkuu ja jatkuu, että me ei käännytä ikään kuin siinä meidän läpimurron kynnyksellä ikään kuin takaisin sinne Egyptiin, vähän niin kuin tämän vertauskuvallisesti. Kun Jumalahan oli myös israelilaiset sieltä Egyptistä kerran jo vapauttanut, ja hehän oli orjia. Ja mekin voidaan olla orjia niin kuin nykyäänkin monella eri tasolla, monella eri tavalla. Niin Jumala meille puhukoon tästä, että millä tavalla ja minkä orjia me millä tavalla ollaan omassa elämässä, saatetaan olla. Ei ne meidän orjuuttajat halua päästää niin kuin meitä vapaaksi. Ennemmin ne sitten vaikka, jos me yritetään paeta, niin ne haluaa tappaa meidät, kun päästään vapaaksi. Ja Jumala taas haluaa päästää meidät vapaaksi. Niinhän se tapahtui silloinkin, kun Jumala vapautti israelilaiset sieltä Egyptin orjuudesta, niin se faaraohan, se ei halunnut päästää niitä vapaaksi, niitä israelilaisia, sitten Jumalan piti sallia kaikki ne vitsaukset. Lopulta faarao päästi, mutta sitten sama juttu, faaraol kävi vielä tämä sama homma, että se ajatteli, että ennemmin, että se ei ainakaan halua, että nämä pääsee vapaaksi, nämä ihmiset, nämä orjat, niin hän mieluummin vaikka tappaa ne. Niin sehän lähti ajamaan takaa vielä näitä israelilaisia ja olisi tappanut tietenkin ne siellä. Se oli tämä Punaisen meren halkaisutilanne, mitä Jumala teki tämän valtavan ihmeen, ja Jumala itse sitten soti näitä israelilaisten vihollista vastaan, faaraa hänen joukkoja vastaan, ja kaikki ne sinne hukku mereen sitten, ja israelilaiset pelastu. Niin täällä löytyy Raamatusta tämä kertomus. Niin samalla tavalla niin voi olla, että meidänkin elämässä voi olla nyt semmoinen tilanne, että me ollaan jo paettu sieltä Egyptin orjuudesta, Jumala on meidät jo vapauttanut sieltä ja me ollaan niin kuin pakomatkalla. Me ollaan kuitenkin vielä matkalla, me ollaan vielä siihen meidän luvattuun maahan tultu. Niin voi olla ja näyttääkin se tilanne sellaiselta, että ikään kuin se meidän orjuuttaja on lähtenyt ajamaan meitä takaa. Mutta mä itse asiassa kyllä mun mielestä julkaisin tämänkin omalla Facebook-sivullani, tai jos sen julkaissut, niin se löytyy ainakin tällaisen naisen postauksesta kuin Prophetic Narrative on hänen YouTube-kanavan nimi. Nämä postaukset muuten sanon vaan tässä väliin, että ne näkyy vaan, jos tilaa sen kanavan. Et mun mielestä ne ei muuten niin kuin näy. Sitten ne tulee näkyviin omaan kännykkään, kun plaraa sen kanavan niitä videoita muuta. Mutta tietysti ne videot on nähtävillä kyllä muutenkin, vaikkei tilais. Tämä nainen sanoi myös ihan joitain päiviä sitten, hän sanoi, että meidän ei pitäisi pelätä, että jos että näyttää siltä, että jos ikään kuin se faarao olisi ajamassa meitä takaa, tai puhukohan hän faaraosta jostain, no kuitenkin tästä meidän vihollisesta, niin hän sanoi, että ei meidän ei tarvitse pelätä, että Jumala hoitaa sen meidän vihollisen, että se ei pysty tekemään meille mitään, että se voi näyttää
kauhealta se tilanne ja vaaralliselta ja muuta, mutta me voidaan luottaa niin Jumalaan, että Jumala itse ikään kuin suojaa se meidän selustan. No joo, no joka tapauksessa nyt tähän mun asiaan, minkä takia mä aloin tehdä tätä videoa. Elikkä siis tämä takaperin meneminen. Niin mä oon nyt sanonut tossa yhdellä aikaisemmalla videolla jo sanoinkin, että mä seuraan tätä TV-sarjaa Heartland. Onko se nyt Sydänmailla sitten suomennettuna? Se näkyy Yle Areenalla kyllä nämä kaudet. Vielä pystyy katsomaan, suosittelen, koska tää on tämmönen vähän niin kuin perhesarja. Ja mun mielestä siellä on tosi paljon sellaista Jumalan maailman mukaisia periaatteita ja semmoista löytyy rakkautta ja sellaista ihmisten... No okei, ei siitä väli sen enempää, en mä nyt kuvaile sitä sen enempää, mutta yhdessä, mä muistin nimittäin sitten, että yhdessä jaksossa, kun mä vastikään katsoin, niin oli tämmöinen hevonen. Ja nyt tää on se, mikä mun piti sanoa, minkä takia mä rupesin tekemään tätä videoa. Ja kun mä näin sen jakson, niin mun tuli jo siinä semmoinen olo, että tässä on nyt joku juttu, että tässä on jotain, että Jumala puhuu nyt tämän kautta. Jumala puhuu tämän kautta. Ja siinä oli tämmöinen, mä saatan nyt muistaa jotkut yksityiskohdat väärin, mutta siellä on ilmeisesti, no tää siis, tämähän on kuvattu Kanadassa, niin kai tämä nyt sitten tapahtuikin Kanadassa, joo. Niin, että siellä on tällaisia hevoskilpailuja, mitä, mä en tiedä, kutsuttiinko niitä jackpot-kilpailuiksi, tai niin kuin, kyllä varmaankin jackpot-kilpailuiksi. Niin se tarkoitti sitä, että oli tällaisia jättipottihevosia, joilla sitten järjestettiin niin kuin tämmöinen kilpailu. Ja siinä oli tämmöinen rata, missä oli tynnyreitä, että hevosen piti ratsastajan kanssa niin kuin mennä se rata mahdollisimman nopeasti, virheettömästi ja mahdollisimman nopeasti läpi, että kiertää niitä tynnyreitä siellä ja sitten tulla maali ja sitten otettiin aika. Ja kuka tahansa sai niin kuin ilmoittautuu tähän kilpailuun omalla hevosellaan tai niin kuin jonkun hevosen ja ratsastajan. Ja sitten ilmeisesti niin kuin, ihmiset tai nämä kilpailijat, paniko vai mä nyt en tiedä kuka sitten laittoi, mutta kaikki laittoi niin kuin rahaa tähän peliin. Ja tavallaan niin kuin, sit se hevonen tai se ratsukko, joka voitti tämän kilpailun, ja sen takia niitä hevosiakin kutsuttiin jättipotti hevosiksi, koska sitten jos se hevonen ja ratsastaja voitti, niin ne voitti sen jättipotin. Eli se tarkoitti sitä, että kaikki ne rahasummat, mä en tiedä, olikin ne näitä veikkausrahoja vai mitä rahoja ne oli, mutta kaikki, mitä ne oli laitettu rahaa likoa tähän kilpailuun, niin se yksi hevonen, joka voitti sitten, niin kuin että sai sen parhaimman ajan ja olisiko siinä ollut, että piti olla puhdas ratakin, niin se voitti kaikki ne rahat. Ja sillä kertaa, kun mistä tämä yksi jakso puhuu tässä, niin, oliko se $100,000 tai jotain, se oli sen potti, oli valtavan suuri. Ja sitten siinä oli tämmöinen kaksi nuorta miestä, Caleb ja Ty, jotka ne oli tosi varattomia, köyhiä. Kummatkin heillä oli rahavaikeuksia ja he yritti niin kuin, välillä niin kävi oikeasti sääliksi, kun seurasi heidän elämäänsä, että miten he niin kuin, taisteli ja kamppaili. Ja kuitenkin he oli tämmöisiä rehtejä niin kuin miehiä. Ja sitten he ajattelivat, että he pistää niin kuin, kaikki yhden kortin varaa ja he osti puoliksi tämmöisen lupaavan jättipottihevosen ja ajattelee, että he ilmoittaa sen tähän kilpailuun, että sitten he voi niin kuin voittaa sen päävoiton. Ja heillä oli valtava luottamus ja usko tähän hevoseen, koska se oli siis tosi nopea se hevonen, se juoksi tosi nopeasti. Se oli siis todella vikkelä. Ja sitten se ilmeni kuitenkin ihan joku viikko ennen tätä kilpailua, että tällä hevosella olikin semmoinen ongelma, että kun sitä ratsasti sit siinä joku tämmöinen tyttö, jonka he pyysi, että jos voisi tulla heidän ratsastajaksi, niin huomasi, että kun se sitä ensimmäistä, se lähtee niin kuin valtavalla vauhdin liikkeelle, ja sillä on valtava nopeus, mutta kun se lähestyi sitä ensimmäistä tynnyriä, niin se melkein niin kuin kompastui siihen, että se ei niin kuin kiertänyt sitä niin kuin sen olisi pitänyt, ja sitten sehän oli tosi huono juttu, ja sitten sitä piti kouluttaa sitä hevosta vielä, vaikka oli näin vähän enää aikaa siihen kilpailuun, että jotta se oppisi sen jotenkin sen, että mitä sen pitää tehdä,
koska siinä oli kuitenkin valtava potentiaali, kun se oli valtavan nopea. Ja sitten tietenkin niin kuin tässä Heartland-sarjassahan on melkein pääosassa se Amy, tämä hevosten kouluttaja, nuori nainen, mistä mä oon varmaan jo puhunutkin aikaisemmin. Niin hän suostui niin kuin kouluttaa tätä hevosta. Ja sitten hän huomasi, että hän saakin sen niin kuin hevosen ikään kuin jujutettu tekemään niin kuin hän haluaa, että kun siinä lähtötilanteessa, kun hän lähtee, niin se hevosella oli tapana siis lähteä tietenkin täysillä siihen, kun siinähän on kysymys nopeudesta, piti saada paras aika totta kai, mutta hän teki niin, että siinä kun hän harjoitteli sen hevosen kanssa, niin hän pidätteli sitä hevosta ja hän saattoi mennä jopa, se oli tosi vaikuttavan näköistä, kun hän pidätteli, ettei hän päästänyt sitä täyteen vauhtiin sitä hevosta, ja hän meni melkein sivuttain sen hevosen kanssa sen alkumatkan. Ja vasta sitten hän päästi irti, niin hän käänsi sen hevosen pään niin, että se näki sen ensimmäisen tynnyrin, mikä sen piti kiertää, koska hänellä selvisi, että se hevonen, mä en tiedä, oliko se pää liian korkea, vai oliko se niin liian innokas vaan juoksemaan kovaa vauhtia, niin se ei niin kuin ikään kuin nähnyt sitä ensimmäistä tynnyriä, tai se näki sen liian myöhään. Tällä tavalla hän sai sen näkemään sen esteen, mikä piti kiertää, ja hän sai valjastettua sen valtavan nopeuden ja voiman, mikä sillä hevosella oli, oikealla tavalla. Ja sitten kun he otti aikaa siinä, kun he harjoitteli, niin he sai ihan valtavan hyvän ajan. He tiesi, että he voi voittaa sen koko kilpailun. Ja sitten siinä kävi niin, että nämä miehet saisit Amyn lopulta suostumaan, että hän myös ratsasti tätä hevosta, kun Amyhän oli todella lahjakas ja upea näiden hevosten kanssa, mutta hän oli ehkä myös ainut, joka ymmärsi tätä hevosta. Ja sitten oli tosi jännä, kun tuli tämä kilpailupäivä ja tilanne, ja se, siis se kilpailussa, niin, kun se oli kysymys siis siitä parhaimmasta ajasta tosiaan, niin se hevonen päästetään lähtöön semmoisesta niin kuin aitauksesta tai karsinasta tai semmoisesta sieltä niin kuin aidan takaa tai semmoinen lähtöportti tai semmoinen. Ja sitten tietenkin täällä oli paljon yleisöä. Tää käytiin sisätiloissa jossain areenalla tai maneesilla tai mikä se nyt onkaan. Ja niin tää oli todella jännä, kun nämä kaksi nuorta miestä, toinen oli laittanut kaikki rahansa tähän, kaikki elämänsä säästöt ja kaikki tähän hevoseen niin sitten tämä Amy oli tosiaan sitä tosi lyhyessä ajassa kouluttanut sitä hevosta. Niin sitten siellä oli tämä kuuluttaja, joka tietenkin koko ajan niin kuin kertoi, että mitä tapahtuu. Niin ihmiset hämmästyi ja se kuuluttajakin niin kuin puuttui tähän. Niin sitten kun ne ihmiset näki, kun se tuli sieltä piilosta jostain sieltä niin kuin takatiloista, sieltä lähtöportista tämä Amy tämän hevosen kanssa. Niin se Amy ja hevonen. Ne tuli takaperin. Amy peruutti sen alkumatkan. Hän ei päästänyt sitä hevosta juoksemaan eikä menemään niin kuin etuperin, niin kuin normaalisti mennään, vaan hän laittoi sen hevosen tulemaan takaperin. Ja sitten vielä kaiken lisäksi niin kuin aika hitaasti, koska mä ymmärsin, että se hevonen totta kai se olisi halunnut lähteä, niin kuin juoksee ja se olisi halunnut mennä etuperin, mutta se Amy ei antanut. Amy ei antanut, vaan Amy nimenomaan, hän hallitsi sen hevosen ja ne tuli takaperin ja se kuuluttajakin oli ihan, että niin, mitäs tässä ihmeellistä, tosi outoa, mitä tässä tapahtuu, että tuskipa tätä kilpailua takaperin voitetaan. Ja sitten, kun oli menty vähän matkaa, ehkä 10 metriä tai jotakin, näin, sitten Amy käänsi sen hevosen ja sitten hän päästi sen irti, sanotaan näin, päästi irti, vähän niin kuin näin. Totta kai hän ohjasi hevosta edelleen, mutta se sai mennä niin kovaa, kun se pääsi se hevonen. Ja se meni kaikki ne tynnyrit ihan puhtaasti läpi ja se voitti, se sai kaikkein parhaimman ajan, se voitti koko sen kilpailun. Ja ne miehet sai sen $100,000, ne voitti jättipotin. Ja kaikki vaan sen tähden, että se Amy teki sen hevosen kanssa, koska hän tunsi sen hevosen niin hyvin, niin hän tiesi, miten hän saa sen hevosen voittamaan. Ja mulle tuli semmoinen, että Jumala varmasti tekee koska mä oon ajatellut omassa elämässäni, että välillä mulla tulee just tämmöinen ajatus, että
että tuntuu niin kuin, että mun elämässä on mennyt kaikki niin kuin ikään kuin takaperoisesti, että ikään kuin mun elämä on yhtäkkiä alkanut näyttää siltä, kuin joskus 20-30 vuotta sitten, että ikään kuin kaikki menee niin kuin takaperin tai ikään kuin taantuu tai jotenkin niin kuin näin, vaikka kuitenkin mä oon ihan eri ihminen kuin silloin, mutta niin kuin nämä olosuhteet ja tilanteet. Ja mä koen, että tässä oli niin kuin äsken nyt, kun mä kuulin tuon Shantin videon, ja hän sanoi, hän käytti tätä lausetta, hän sanoi näin, että vaikka niin kuin sun elämässä kaikki näyttäisi menevän backwards, eli takaperin, niin se on vaan merkki siitä, että se läpimurto on sieltä tulos. Ja mä uskon, että Jumalan joskus, tai usein, tai varmaan tämä voi koskea nyt montaa muutakin tämä sana, sen takia mä halusin nyt tämän jakaa, niin että voi olla se tilanne, että näyttää siltä, että sun elämässä menee kaikki nyt takaperin. Ja näyttää, että kaikki menee kauhean niin kuin hitaasti, että mitä tässä nyt, niin kuin, että mitä takkuilua tässä nyt on. Ja Jumala näkee se, sä oot se, niin kuin se hevonen, ja Pyhä Henki on se ratsastaja, tai Jumala on se, joka ohjastaa sua ja valjastaa sut. Ja on niin kuin, käyttää niitä suitsia. Niin Jumala tietää, miten hän saa sut sen radan läpi niin, että sä voitat jättipotin. Että sä saat sen päävoiton. Jumala tietää, mitä tehdä sulle. Joskus hänen täytyy pidättää sun menohaluja. Joskus hänen täytyy niin kuin pidätellä. Että hän ei anna sulle sitä vapautta juosta, mitä sä haluisit tehdä. Ja mihin sä pystyisit. Siinä on se juttu, että sä pystyt kyllä. Mutta siinä on tiettyjä seurauksia. Niin kuin tällä hevosella, niin sillä oli se heikko kohta se, että jos se lähti liian nopeasti ja innokkaasti heti alussa juoksemaan, niin se missasi sen ensimmäisen tynnyrin, mitä sen piti väistää. Niin Jumalan täytyy välillä hidastaa sun vauhtia ja meidän vauhtia. Pidättää ohjaksi, jopa joskus hänen täytyy ratsastaa meillä takaperin, että me ei edes nähdä sinne, kun silloinhan meidän katse on sinne väärään suuntaan. Että me ei nähdä edes silloin, jos me mennään takaperin, niin me ei edes nähdä sinne meidän selän taakse. Mutta Jumalalla on kaikki hallinnassa. Hänellä on ne ohjat. Annetaan hänen edelleen ohjastaa meitä. Annetaan hänelle vapaat kädet. Annetaan hänen pitää ne ohjat edelleen. Koska hän tietää, miten hän saa ikään kuin meistä kaiken irti. Sen parhaan irti. Miten hän saa meistä ulos sen, mitä sieltä on tulos ulos. Mitä me ollaan synnyttämässä. Miten hän saa sen ulos. Miten hän saa niin kuin ne asiat tapahtumaan. Ne visiot ja näyt tapahtumaan. Mitä hän on niin kuin meidän sydämeen laittanut. Ja miten ne tulee niin kuin ilmi ja esiin, ja mitä me synnytetään niitä juttuja, unelmia, asioita, ihmisiä, meidän elämän kohtaloa, kutsumusta, mitä ikinä ne asiat on. Ja Jumala tietää, mitä hän tekee. Jumala tietää, mitä hän tekee. Me voidaan luottaa häneen. Se on välillä tosi vaikeaa, mutta ei anneta periksi vielä. Ei anneta periksi, ei luovuteta. Vaan luotetaan edelleen Jumalaan ja siihen, mitä hän sanoo Raamatussa. Se on täynnä lupauksia eri asioista, miten hän on luvannut huolehtia meistä, meidän vaatteista ja meidän ruuasta ja kaikesta, niin kuin, mitä me tarvitaan tässä niin kuin elämään ja jumalisuuteen. Ja hän on rikkautensa mukaisesti täyttävä kaikki teidän tarpeenne Kristuksessa Jeesuksessa. Tämä on se Raamatun kohta. Mä jossain varmaan aikaisemmassa videossa puhuin muistaakseni tämän Raamatun kohdan. Niin ja Jumala toimii yllättävillä tavoilla. Hän ei toimi aina sillä tavalla, kun me odotetaan. Mutta annetaan hänelle vapaat kädet. Pääasia on, että hän toimii, eks vaan? Ja mä luulen, että mä sain sanottua nyt, mitä mun piti. Olkaa siunatut, koetelkaa tietenkin kaikki. Kysykää Jumalalta, mikä sana on teille tähän hetkeen validi sana, tai siis mikä koskee teidän tämänhetkistä tilannetta tai näin. Ehkä tämä voi rohkaista sua joskus myöhemmin. Ehkä sun elämä tulee myöhemmin tämä tilanne, mutta oli miten oli, niin Jumala on tekemässä suuria asioita. Jumala on tekemässä ja hän on murtamassa niitä syklejä tai niitä kehiä. Ja niin ei mennä takaisin sinne Egyptiin eikä turvauduta niihin meidän vanhoihin avunlähteisiin tai semmoisiin, mihin me on aikaisemmin turvauduttu ja jouduttu vaikeuksiin. Ja Jumala auttaa meitä. Jumala auttaa. Ei me olla tässä yksin.
Ei me olla tässä yksin. Mä uskon, että pian hän päästää meidät, niin kuin se hevonen, niin hän päästää meidät juokseen niin kuin täysillä. Ja me päästään niin kuin niin nopeata vauhtia eteenpäin, että me ei olla vielä koskaan menty meidän elämässä. Et jos meistä on saattanut tuntua monista meistä, että meidän elämä on ollut niinku semmoinen hitaasti valuva siirappi, niin kuin tiedät, jos sä kaadat, tai hunaja tai siirappi, jos sä kaadat, kun se on niinku semmoista tahmeita ja hidasta nestettä, kuinka kauan niinku, et totenkin tuntuu, että jos sä kaadat sitä, ettei se ikinä niinku putoa, että se kestää niin kauan lähteä siitä lusikasta ja pudota se, mennä sen matka. Ja sitten kaikki on semmoista tahmeet, niinku liisteri, et hidasta ja tuntuu, ettei mistään tuu mitään. Niin muistetaan tämä, että vaikka näyttäisi, että takaperoisesti asiat menee, niin Jumalalla on tämä homma hallus kuitenkin. Olkaa siunattu.